Löytyyhän se turkulainen täältä hallilta, jota niin Oulussa 99 keväällä rakastettiin. Mika Karapuu tutopaidassa, hiilensit silloin Raksila. Sitä on muisteltu tässä vuosien varrella. No sitä on kuultu jo. Ja muutama lehtijuttukin vissiin ollut sen jälkeen. Kyllä. Se oli uskomaton sarja. Tuossa jo juteltiin. Eli teidän kentän tehtävä oli Perseronin kenttää vastaan ja puolusta. No, en mä tiedä, oliko tehtävä, mutta paljon tuli pelattua. Joo, saitte kyllä hyvin pimennettyä sen kentällisen. No, sillä kertaa onnistui se ja pelillisesti meillä ei suurta jakoa ollut. Puolustustaistelu ja sitten onnistuttiin voittamaan 3 kertaa Raksilassa, mikä ei ollut sillä kaudella tapahtunut kertaakaan aikaisemmin, että joku olisi voittanut Kärpät Raksilassa. Mikä oli Tuton salaisuus siihen, että saitte Kärpät kaadettua silloin? En mä tiedä, oliko siinä salaisuutta. Ennakkoluulottomuus varmaan, nuori porukka ja kukaan ei odotellut meitä mitään. Niin. Ja Kärpät oli niin suuri ennakkosuosikin, että teillä ei tavallaan ollut muuta kuin voitettava. Ei ollut mitään muuta kuin voitettava. Joo. No pystytkö vähän kuvailemaan vielä sitä ratkaisumaalia? Sanoit jo tuossa aikaisemmin, kun jutelin, että missä ajassa se tuli. Että aika hyvin on sulla muistissa, kun muistat vielä ajankin. No onhan se ollut yksi niistä maaleista, minkä muistaa, mutta maalin takaa kulmasta syöttö maalin eteen, josta siitä suurin piirtein sinisen alueen reunalta tuikkasi Lundellin jalkojen välistä sisälle. Siinä se pääpiirteittäin on. Siinä tuli teille peli aikana jo semmoinen ihmeellinen maali, kun Lundellin meni maalin taakse pysäyttää rännikiekkoa, niin se kimposi jostain. Joku kenttämiehen erikoinen osui siihen kohtaan. Jostain pleksin reunasta se osui. Kuka se teki sen maali? Markus Lainen. Okei, ja sun maali syöttäjät? Kymäläisen Hannes oli syöttäjänä ainakin, mä en muista oliko toista. Ja nykyään valmentaa Tepsi U16 Akatemia? Kyllä. Okei, joo. Miten jos ei just tullut ekaa niin jatkoeräänsä maalia, niin... Sitten olisi varmaan jääty Ouluun, kun junavissi oli lähdössä. Se ei olisi odotellut meitä varmaan. Pääsitte lähteä sillä yöjunalla. Päästiin. Tai iltayöjunalla. Oliko junassa tunnelma? No olihan se varmasti ihan hyvä. En siitä muista sen tarkemmin. Se muisti jää siihen, kun Tamminen kävi onnittelemaan meitä voitosta kopissa ja kätteli kaikki läpi. Siellä oli jotakin puhelimiakin taisi lentää. Jotain pientä lensi. Joku opiskelijapoika keräsi ihan hyvän kolehdin jältä. Kyllä. Onko tuo Mika Karapuu sun uran huippuhetki tuo, kun onnistuit silloin Raksila hiljentämään? En mä usko, että se on niitä. Varmasti niin kuin täällä C-junnu ja Suomen mestaruus, A-junnu ja Suomen mestaruus, hopeet A-ssa ja B-ssa Saipan nostaminen liikaa, niin siinä on varmaan ehkä se tärkein juttu, mitä uralle on mahtunut, niin se liiganousu Lappeenrannassa. Ketä oli silloin esimerkiksi täällä Turussa, kun voitte C-junnu ja sanoit, että A-junnu ja mestaruudet, niin ketä oli niissä joukkuissa? Semmoisia, ketkä sitten nousi ihan tuonne, oliko niitä, ketä nousi sitten ihan tuonne niin kuin suurempiin parasvaloihin? Onhan niitä ollut meidän ikäluokasta, Saku Koivu ja Tom Koivisto, Niko Mikkola. Sellaisia nyt ensimmäisenä Joel Salonen, ketkä on pelannut sitten enemmänkin liikaa ja isompia valoja nähnyt. Ja Saipassa liiga nousu. Kyllä. Minkälainen muisto se on? No se itse asiassa käytiin Tuto tiputtaan Turussa silloin. Oikeasti? Sattui osumaan syntymäpäivälle ja Tuto tiputettiin täällä Turussa se viimeinen peli. 3-0. No okei, mä ajattelin, iskikö ratkaisupelissä siinä jatkoajalla? En, silloin pelattiin loukkaantuneena niin, ettei juuri mitään pystynyt tekemään. Oho. Jäälle laitettiin kuitenkin. Niin, se veri vettää sullakin jäähallille. Täällä on alkamassa tosiaan U16. Ottelu TPS vastaan Kärpät, jos on TPS:lle katkolla tämä peli. Mikäli Kärpät voittaa, huomenna pelataan Oulussa ja siitä voittaja puoliväli eri sitten, niin sulla edelleen kiinnostaa se, että tuut peliä katsoa tänne. Tuun toki katsoa poikia, joita on valmentanut useampia vuosia, kiinnostaa heidän edesottamukset, totta kai. Totta kai, ja mikäs tässä kevättä mennään, niin tämä on ihan parasta aikaa. Tämä on kiekkoilijoiden parasta aikaa. Veikkapa loppuun, mä julkaisen tämän vasta pelin jälkeen tämä haastattelu, niin veikkapa Mika Karapuu, että paljonko tulee ottelu päättyy? Mä sanoisin, että Tepsi vielä 3-2 tänään. Okei, luotat siihen, että ei tarvitse Tepsi matkustaa enää Oulua. Tepsillä on parempi maalivahti. Ahaa, okei, eli siihen ratkeaa. Siihen ratkeaa. Siellä on Niittymä ja Anteron Aatu-poika maalissa Tepsillä. Kyllä. Joo, partavekeet tavallaan. Mullehan passaa se, että pelattaisiin vaikka huomennakin, niin saisi huomennakin selosta. No nehän on aina hienoja kuunnella täälläkin päässä sitten, kun pääsit selostelemaan. Sä olit viime pelissä kuulolla ollut. Olin totta kai. Joo, meillä oli kärppäfani Antti Tuomi haastattelussa ja hänkin muisteli sitä sun 99 tekevää maalia. Kyllä. Kiitos Mika Karapuu ja lähdetäänpä jännittämään, miten pelissä käy. Näin tehdään, kiitos.